Tänään Ojantiellä pohdimme, mikä tuottaa meille iloa ja valoa. Ilon ja valon päivä. Ojantie tuottaa iloa. Tykkään asua Poijussa. Asuntola antaa iloa, valoa. Kuoro talitintit antaa iloa ja valoa. Kävelylenkit Poijussa antaa iloa ja valoa. Musiikki antaa iloa. Ojantie antaa iloa, kirsipi ja kaverit. Ja koti antaa iloa, musiikki antaa iloa, työ antaa iloa. Kirsipä hoitaa, että Ojantien työohjaaja, työkaverit antaa iloa. Ilon ja valon päivä tuottaa hyvää mieltä. Autiotalot, antiikki, kaikki vanhat esineet ja huonekalut, lenkkeily, maaseutu, kirpputorit. Ojantie. Miten tästä on Jonna ja Poijo? Kaverit, eläimet, musiikki, ajattia ja apaa.